Omahoitovalmennus on tutkitusti tehokas tuen muoto muistisairausdiagnoosin kohdanneille pariskunnille. Näin se toimii. Omahoitovalmennusryhmät koostuvat noin 8 pariskunnasta ja 4 ohjaajasta, jotka tapaavat viikoittain 2 kuukauden ajan. Ryhmätapaamisten sisältö muodostetaan aina osallistujien toiveiden ja tarpeiden mukaisesti. Kun kokemukset ja neuvot kuulee samassa tilanteessa olevilta pariskunnilta, niitä kuunnellaan herkällä korvalla. Koulutetut ohjaajat luotsaavat keskusteluja ja edesauttavat luottamuksellisen ja lämpimän ilmapiirin syntymisessä. Ryhmätoiminta on pehmeää, mutta saa aikaan kovia tuloksia ainutlaatuisen toimintatavan ansiosta. Jokaisessa tapaamisessa ollaan aluksi yhdessä, sitten muistisairaiden ja puolisoiden omissa vertaisryhmissä ja lopuksi taas yhdessä. Näin tukea saavat sekä pariskunnat että puolisot. Osallistujien kokemukset ovat erittäin positiivisia. Ryhmistä saadaan kaivattua tukea ja valtaosa ryhmistä jatkaa kokoontumista itsenäisesti ohjatun jakson jälkeenkin. Lue lisää vtkl.fi/omahoitovalmennus.